Ja mä oon Aura. We come in peace. Teikö mä sen oikein? Joo, teit. Me haastetaan kaikki vaeltajat mukaan RoverQuestille, aivan uudenlaiseen vaeltajatapahtumaan, joka järjestetään kesällä Evo. RoverQuestilla pääset kokeilemaan henkisiä ja fyysisiä rajojasi. Päivisin meillä on tarjolla ihan mahtavaa ohjelmaa ja iltaisin eeppiset bileet. Ilmoittautuminen on auki ja se päättyy 1.5., joten ole nopea. Lähde siis kesän parhaille festareille ja ota kaikki kaverit mukaan. Nähdään RoverQuestilla! Mitä me piti sanoa? E.T. phone home. Ei.